Tässähän nyt aukenee aika paljon mahdollisuuksia, eli nämä voisi olla vähän tälleen ehkä yläviistossa. Kyllä, siihen saa silloin vähän pidempääkin tuotetta roikkumaan. Sulla oli tää toinenkin teline. Tää on tämmönen vähän niinku pysyvämpi pyykinkuivausteline. Tätä ei sitten lähdetäkään piilottelemaan. Brabantian pihalle laitettava pyörivä teline ja siinä on 50 metriä kuivaustilaa. Tässä telineessä pystyy säädellä ton työskentelykorkeuden. Kun pyykinhoidosta haluaa tehdä itselleen helpompaa, kannattaa likapyykki lajitella etukäteen. Löytyy myös metallisia pyykkikoreja. Näissä on sisällä tämmönen erillinen pussi, eli tässä on helppo sitten kuljettaa pyykit vaikka pyykkitupaan. Sinisestä auki. Näin, naps! Vedät ulospäin tarpeeksi ja klik. Siinä on 24 metriä kuivaustilaa. Se on semmonen, minkä voi laittaa esimerkiksi oven päälle tai parvekkeen kaiteeseen. Ei muuta kuin ripustella.